Tässä jaksossa pääsette seuraamaan mun eksklusiivista elämää. Ottakaa hyvä asento ja nauttikaa. Oikein hyvää huomenta. Kello tulee 11:15 ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen päivää. Aika perinteisen tapaan, niin mun aamu alkaa suihkulla, hampaiden pesulla, työvaatteet päälle ja liikkeelle. Ihana käpsytellä joka aamu töihin ja kerätä vähän D-vitamiinia aamuauringosta. Celsiusasteita tänään on kivat 35. Fugen asukkaat kiittää. No niin, saavutaan työpaikalle. Ovet auki ja let the show begin. No niin, hälärit ja ovet on auki. Oi, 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 oi. Oi, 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 nyt varovasti. Kyllä se 23 kiloa painaa aina 23 kiloa. Ei sillä maana mitään. Saadaan siitä freesiä. Lihaa saman tien käyttöä. Kiitos sen tunteen, kun olette salilla ja kaikki painot tänään just painaa vähän enemmän kuin normaalisti. Oi, oi, oi. Ton möykyn, jos sä tiputat, niin murtuu varpaat sekä sä saa potkut. Täällä Espanjassa siihen meillä seri, että kaikki lämmitys tulee suoraan kaasusta, niin ei tarvi sähköenkään kikkailla, mut mä en tiedä, onko sitä kaasukaan yhtään se käytännöllisempi, vaikka lihahan tästä tulee paljon muremmaksi kuin että sä tekisit se sähköllä. Että se ero me ollaan huomattu tässä suoraan liekin ja sähkön erossa. Et sähkö vetää se sitten vähän kitkerämmäksi sen pihvi ja tämä liekki pitää sen koko matka ihanana, mureenana, mureena ja mehukkaana. No niin, täältä lähtee pajatsot käyntiin. Eli mureenana, mehukkanana ja juisinanana. Selvä okki. Oli ihan perukuuma. Yleisesti mä teen noin 4-5 vuoroa viikkoa. Ihan riippuu kaikesta. Tää on hyvä sportti. Tää tapaa ihmisiä, tää oppii kieltä. Kuuma tässä tulee, mut mun mielestä se on ihan terveellistäkin välillä. Lähtee pois sieltä mukavuusalueilta. Kone käy. Sitten viedään seuraavaksi ikkunat ja tuoli tulos. Meidän onneksi paikan ovet ja ikkunat saa hyvin auki ja tätä myötä myös ilma kiertää. Nyt rauhassa. Ui, ui, kuulostaa inhottavalta. Meidän vuorot kestää 7 tuntia. Sen verran täytyy jaksaa aina. Ja sit kun on toi terassi viety ulos nätisti, niin sitten aletaan tekemään kaalia ja muuta. Ja... Oho, tuli Lusse. Mä oon Emil Lusenius, sanotaan Lusseks. Mä oon 22 ja mä oon Turusta. Mä oon tässä Jetissä nyt ollut hommissa reippaan 1,5 vuotta. Eli siitä päivästä kovattiin. Arkihan nyt on arkea periaatteessa ihan sama missä sä oot. Herätä aamulla, mene töihin, tee työt. Täällä tulee totta kai päivittäin 3 kieltä käytettyä. Kulttuureja näkee paljon. Semmonen turistikohde kuitenkin Fuengirola on. Ja no lämpö, 40, kun on lämmintä hommissa, niin kyllä siinä vähän hikikin pääsee tulemaan. Milloin sä oot viimeksi ollut oikein kunnolla kännissä? Ohohoho, kierre kysymys. Kyllä taisi olla viime viikonloppu. Jääkylmä. Sutit suoraan pakkasesti. Hei, ja niitä ei juoda itse sit. Ei tietenkään, nää menee asiakkaille. Nää menee asiakkaille, seuraavat sit itse. Sutit! Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Kaali-shown ääreen. Ne, ketkä sanoo, että tää homma ei ole mitään urheilua, niin on erittäin väärä. Joka aamu raastetaan 6 tämmöstä saatana isoa kaalia. Oh-oh. Sieltä kuuluukin tuttu ääni. Otaks ton kato? Hei, tähän. No niin. Sieltä tuli tukkukuorma. Tukku tulee aina. Joo, tukku tulee. Tukku tulee, kun tavaraa tarvitaan. Jes, mut laitetaan noit pakkasin. Mä laitan. Tukku tuli ja se tarkoittaa mulla tietysti lisää töitä. Tässä just mäennetään kaalishouta. Jos tän nopeasti tekee, niin tän saa tehty 15 minuutissa, jos hitaasti, niin 1,5 tuntia. Kaalishon saa siis tehdä myös nopeasti, mutta lopputuloksen on täsmättävä aina Jetiksen kriteereihin. Sitten alkaa tulla seuraavaksi asiakkaan, niin aletaan tekemään annoksi. Tänään mulla on keittiövuoro ja Lusse hoitaa kassa. Jes, eli tullinen kanssa tekee myöskin. Jes. Mitäs juomapuoli? Morjes! Moro. Mä otan pitäjätin. Jes, mikä kaste? Kaalimia valitusvedet. Jes. On hyvin yleistä, että asiakas valitsee 2 kastiketta. Varmaan paremmin.
Yes. Mikä se on? Maanjäristys ja aarenis. Yes. Otaks ottaa ekstra kumpikaan? Auroja hallomia sekä. Mä voin ottaa hallomia. Hallomia. Boom! Lusse näytti, mitä lisämyynti käytännössä tarkoittaa. Loistavaa! Hyvä on Ryysys. Sieltä tulee aika paljon tällä hetkellä tilauksia sisään. Meikäläinen on köökkivuorossa ja Lusse edustaa kassalia. If you can't stand the heat, stay the fuck out of the kitchen. Ja siitä Gordon Ramsille terveiset. Samaan aikaan Lusse kuulee kassalla mielenkiintoisia kysymyksiä. Tuli taas kesällä poika. Joo. Oletko Jetron poika? Ei kertaa kesällä kesällä. Ei oo niin paljon tullut jo. Joo. Eletään siis elokuuta, joka on Suomi-turistien osalta vuoden hiljaisinta aikaa. Suomalaiset ovat yleensä kesämökeillä ja palaavat sitten syyskuun puolessa välissä nauttimaan talvea tänne Fugeen. Ehdottomasti eniten menee kebab ranskalaisille. Se on ykköstuote, sitä menee eniten. Hyvänä kakkosena on pormestari ja on muuten tosi hyvänä kakkosena, ettei oo kauheasti eroa niillä kahdella. Hyvänä kakkosena. Valkosipulisoossia menee noin. 20 litraa viikossa. 30 litraa. Vähän riippuu. Ja siitä taas kassatäti saa kuljettaa valmiit annokset pöytiin. Eniten mä tästä työstä tykkään ehdottomasti siitä, että pääsee oppii kieliä. Täällä puhutaan paljon espanjaa, tietysti kun Espanjassa ollaan ja sitten englantia. Ja suome on kanssa, niin siinä on mun mielestä aika semmoinen tasapainoinen värikortteja. Meidän aurajuustoon menee paljon. Siitä ihmiset jotenkin tuntuu tykkäävän aina enemmän. Mä vennän pari ensin. Joo. Kyllä mä Espanja osaan sen verran, että kyllä mä pystyn aina tilauksen ottaa vastaan. Ja kyllä sitä tässä opetellaan koko ajan. Et kielen oppiminen, se on tietysti pitkä prosessi. Ja siinä menee oma aikansa, kun niitä sanoi. Niitä on loputon määrä ja niitä tulee koko ajan lisää. Mut sitä kohti tässä mennään koko meidän tiimi täällä Jetiksessä, että kaikki harjoittelisi espanjaa ja pystyisi se kahden vuoden jälkeen niin osaamaan. Ja kyllä hyvin sitä jengi harjoitteleekin, että espanjalaisten luottamuksessa saa sille, että sä puhut espanjaa ja vaan ja ainoastaan sille, että sä puhut espanjaa. Että kun ne ei oikein tätä englantia tykkää edes puhua, niin sillä täytyy mennä. Mut mikä siinä espanja on maailman nopeiten kasvava kieli ja onhan se seksikästä. Kyllä sä sillekin saat jo töitä, että sä puhut espanjaa. Kyllä se CVs niin kuin hyvältä näyttää. Lussa. Yes. Ei muuta kuin pöytään. Ranuille feta, riisi. Yes. Pöytäpasi. Ikävänä ongelmana tulee vastaan semmonen, että meillä on kaksi kurkkua jäljellä. Joo. No, ei auta. Mä voin leikkaa sit sun kurkku. Tää? Mä voin leikkaa sit. Ei nyt oikeesti, me pittu sen ymmärrät, että meni oudon. Ootko sä sijoittanut jo? Joo, mä pistin just äsken. Ai mitä tarkoittaa sijoittaminen kebabbibisneksessä? Noniin, no mä selitän nyt viimeisen kerran. Eli sä otat alariviltä kokiksen, joudut ehkä kyykkäämään, mutta sä otat kokiksen, fanttan tai jonkun limsan. Sä otat sen jääkaapista pois, noin 7 jääkaapista pois. Sä kävelet, ovi auki, pau, laitat se pakkaseen. Ja kun sä odotat noin 3600 sekuntia, niin se on slushi. Ja se tarkoittaa, että sä sijoitat kebabbibisneksessä. Mihin vittu noin piste tonne? Tuolla on yksi. Tää on upperdeckeri, yläkerras. Joo, upperdeckeri. Samaan aikaan kun Lusse leikkaa siellä kurkkuun, niin me voidaan vaikka mopata vessat. Ei, iltavuoro moppaa vasta vessat. Ne on kyllä mopattu jo. Oi. Otetaan pieni ruokahetki tähän väliin. Mä teen ihana jetikupia. Mä tykkään aina vähän lyödä omia ingredientsia, eli aineksia tänne. Täällä on sipulia, kaalia, kurkkuu ja paljon kastiketta. Mä tykkään ottaa aina paljon kastiketta. On kyllä hyvä. Moni varmaan kiinnostaa siellä, että käykö täällä minkä maalaisia asiakkaita. Puhutaanko täällä pelkästään suomeen, puhutaanko täällä ollenkaan suomeen ja miten muu maalaisten kanssa. Niin silloin kun avattiin, niin jos silloin asiakkaista 100% oli suomalaisia, ne ei mennyt kuin puoli vuotta, niin oli jo 50-50 ja se on siinä pysynyt. Et espanjalaisilla ja ulkomaalaisilla on vähän eri ruokatottumukset. Et suomalaiset tulee aina 12-1-2 aikaan niin kuin lounassaikoihin olla totuttu ja espanjalaiset tulee sitten vasta sijastan, eli kello 5 jälkeen. Jopa silloin kun ollaan sulkemassa, eli kello 10 ne tulee koko perheen kanssa. Ja niillä on vähän eri kebabitottumukset, mitä meillä on, mutta on tuolla saatu paljon kiitosta siitä. Muistakaa juoda vettä. Tämä on tärkeintä paskaa. Mä pyrin juomaan 6,5 litran pulloa joka päivä, pelkästään työvuorossa, että pysyy homma omissa käsissä. Se vuoro alkaa olla sitä myötä selvä.
sieltä saapuu seuraava pari ja me lähdetään tästä seuraavaksi sitten kotiin, suihkuun ja eteenpäin. Työvuoro on nyt ohi. Muista jättää tykkäys, jos haluat jatkossa nähdä lisää elävää kontenttia tältä työpaikaltamme. Nyt me jatkamme päivässä eteenpäin. Otetaan taas vähän jalat talle ja liikutaan apostolilla seuraavaan kohtaamispaikkaan. Kroksit. Katoin äsken tuon mun iPhonein terveyssovelluksen ja tein semmoisen havainnon, että mulla on nyt täällä asuessa niin askelmäärät noussut melkein kolminkertaisesti. Et täällä joutuu kyllä paljon kävelemään, mutta alkuun se vituttaa, tai oikeastaan joka kerta se vituttaa, kun matka on pitkä, mutta on se parempi, että kävelee. Ja kyllä täällä on niinku maisemat ja kaikki kunnossa sitä varten. Vettä vaan, se on se salaisuus, vesi on salaisuus. Jos ihminen painaa 100 kiloa, niin siitä 90 kiloa on neste. Ja jos se juo nopeasti litran olutta, niin sen jälkeen ihminen on 1% olutta. On tää vähän kauhean kiva. After work. Töiden jälkeinen ranta ja pissa. Ja muuten. Ja muutenkin ollut kiva. Kiva niinku aina välillä tulla töiden jälkeen tähän rauhoittumaan ja ihmettelen näitä maisemia. Tänään esimerkiksi kun mä kävelin töiden jälkeen kotiin, niin mä jäin välillä oikein katsomaankin kaiken näköisiä kasveja, mitä siinä matkan varrella oli. On kyllä tosi eri, mitä Suomessa on. Ja kyllä semmoista mielellään katteleekin. Et tässäkin tää maisema, niin pari rötiskoautoa edes, mutta muuta on erittäin viehättävä. Viehättävä ja tuntuu, että jengillä on kiire, ei mihinkään. Eli ei kiire. Eikö niin ei kiire, just. Mm. Jaha, bisset olisi sitten juotu. Like venttä. Otetaan laskuja. 6 euroa ne maksaa. Yhteensä 2 isoa tuoppia. Et siinä mielessä kyllähän tässä säästää. Mennään seuraavaksi sitten. Oi! Mä otin pienen sijasta. Mitä se kello on? Laita nyt se paita kunnolla. 8. En mä muista milloin mä oisin viimeksi nukkunut noin. Unelahjathan mulla on ihan paskat. Mut mä otin äsken tunnin tirsat sen pissen jälkeen. Ai siestan! Ei mulla ois siis koskaan käynyt. Siis siastahan on muuten ihan yleinen täällä Espanjassa itse asiassa. Se on tosi yleinen täällä ja se tarkoittaa, että kello 4-6 niin kuin olisi tämmöinen nukkuma siasta rauha. Työpaikat laittaa ovensa hetkeksi kiinni ja ihmiset pääsee sitten hetkeksi lepäämään. Ja mä otin äsken ihan rehellisen siasta. Vai että siestan sä otit? Ei siihen, että mua väsyttäis. Ei mulla ole koskaan ennen käynyt. Hola, nime. Hola. Do Big Mac con pollo. Big Mac clásico con pollo. Do Big Mac? Si, do menus. Patata normal y Coca-Cola. Si, patata y con Coca-Cola cero. Algo más? Do McFlurries. Gracias. Muchas gracias. Ui. Otettiin pari kertaa joku Big Mac Classico con pollo, eli kanalla. Ja hintaahan tälle tuli. Se on toi Lever Total, eli 25 euroa ja 74 senttiä. Täällä ollaan tarkkoja noista senteistä. Espanjan mäkkäri, 2 kertaa Big Mac ateria, parit jätskit siihen, 25 euroa. Se on aika sama kuin Suomessa. Päivän kohokohta on ehdottomasti silloin, kun päivä kääntyy iltaan. Päivällä nautittu aurinko oikein poreilee iholla ja mielikin lepää. Nyt on raskasta sporttia. Ollaan rinteillä. Jos joku ottaa tänii, niin siellä se aurinko menee alas pikkuhiljaa. Huhhuh. Tuon mäkkärin jälkeen vielä. Tuo on tää aika mahdoton. On tää aika mahtava tää näkymä. Ollaan tultu katsomaan El Toroa. El Toro on siis Espanjan kansalliseläin ja hänelläkin on oma paikka täällä Fugessa.
tai jopa oma semmonen kaikista tunnistettu maamerkki. Mä aina esimerkiksi ikkunasta kattelen tuota otustua. Ja nyt ollaan tultu ihan paikan päälle ekaa kertaa katsomaan ne illan päätteeksi. Ja kyllä mun mielestä tähän on kiva lopettaa päivä. Näihin maisemiin on erittäin kiva lopettaa päivä. Tuollakin näks kameraan tuota uimaa. Näkyy. Tää on kumminkin niinku täällä ylhäällä. Tässä on aika turvallinen olla, kun sä oot kaikista korkeimmalla, kun kaikki on sua alempaa ja sä näet kaiken, mitä tapahtuu. Mut joo. Hei, kiitoksia. Tämmönen oli mun päivä. Vittu, että oli kringe sanotte. Otetaan uudestaan. Hei. Anna palaa. Joo, pidä vaan. Joo. Mut hei, kiitoksia kaikille, jotka tässä on ollut seuraamassa. Ja me mennään eteenpäin ja kohti uusia taisteluja. Kiitos.